ilojen, riekukkaan ilon, onnen, rakkauden aika. Kauan sitten käytiin kamppailua kansakuntien kohtalosta. Jotkut sortuivat, toiset kestivät, mutta kaikki osallistuivat. Tämä kaikki oli Axis Powers et alia. luvun alussa suuret imperiumit hallitsivat maailmaa. Niitä olivat Venäjän keisarikunta, Ranskan tasavalta, Saksan keisarikunta, joka vasta hiljattain oli syntynyt Preussin kuningaskunnan ja useiden muiden saksalaisvaltioiden yhdistyessä, Irlannin ja Ison-Britannian yhdistynyt kuningaskunta ja Itävalta-Unkarin kaksoismonarkia. Nämä mahtivaltiot olivat eripuraisia keskenään ja tehneet liittoja toistensa kanssa toisiaan vastaan. Itävalta-Unkarin kruununperijä Franz Ferdinand suunnattiin 1914. Kaksoismonarkia vaati kostua ja uhkasi Serbian valtioon. Venäjä tuli Serbian tueksi ja näin alkoi ensimmäinen maailmansota. Englanti ja Ranska tulivat tukemaan Venäjää ja Saksa astui Itävalta-Unkarin tueksi. Vuonna 1917 sodasta väsynyt Venäjä sortui rintamalla. Sen keisari, tsaari Nikolai II, syöstiin vallasta. Useat valtiot itsenäistyivät sortuneesta imperiumista, kuten Suomi, Viro, Latvia, Liettua ja Puola. Ja pian Leninin bolshevikit nousivat valtaan ja Venäjästä tuli kommunistinen Neuvostoliitto. Venäjän poistuttua sodasta Amerikan Yhdysvallat tuli ympärysvaltojen, Ranskan ja Englannin avuksi. Uusien amerikkalaisjoukkojen avulla ympärysvallat kukistivat keskusvaltona tunnetun Saksan ja Itävalta-Unkarin. Kaksoismonarkia lukistui ja Itävalta ja Unkari erosivat toisistaan samalla, kun Saksa joutui maksamaan suuria sotakorvauksia sodan voittaneille. Sodan jälkeen 1920-luvulla Amerikan talous kukoisti pitkään Euroopan ja muun maailman näivettyessä. Mutta lopulta Amerikankin talous petti vuonna 1929 ja maa suistui syvään lamaan. Tämä maailmanlaajuiseksi kasvanut lama antoi mahdollisuuden ääriaineksille nousta valtaan Euroopassa. 1930-luvulla Saksassa valtaan nousi Adolf Hitler-niminen mies, josta tuli pian Saksan diktaattori. Hitler ja hänen natsipuolueensa ottivat tiukan komennuksen Saksassa. Ja samaan aikaan Italiassa Benito Mussolini ja hänen fasistipuolueensa pitivät yllä omaa diktatuuriaan. Natsien noustessa valtaan Saksassa ja fasistien Italiassa Saksa teki liiton Italian ja Japanin keisarikunnan kanssa. Näin syntyi liitto nimeltä Aksei-valta. Pian Saksa liittyi Itävallan alueen omiinsa samalla, kun Japanin rakensi Italiassa. Koko maailman hämmästykseksi Hitler teki Neuvostoliiton johtajan Josif Stalinin kanssa hyökkäämättömyyssopimuksen, mutta salassa nuo kaksi diktaattoria sopivat Puolan jaosta keskenään sekä Baltian maiden ja Suomen antamisesta Neuvostoliiton valtaan.
Ranska ja Englanti takasivat keskenään Puolan itsenäisyyden, mutta heistä ei ollut apua Puolalle. Neuvostoliitto ja Saksa hyökkäsivät maahan vuonna 1939 ja jakoivat sen keskenään. Pian tämän jälkeen Neuvostoliitto sai vaikutusvaltansa alle Baltian maan. Suomea Neuvostoliitto ei kuitenkaan saa, sillä tämä taisteli tiukasti vastaan talvisotana tunnetussa konfliktissa. Vuonna 1940 Saksa valloitti vihamiehensä Ranskan. Pian kuitenkin Italian joukot joutuivat ongelmiin Englannin joukkojen kanssa Afrikassa, ja Saksan Deutsches Afrika Korps sotajoukon piti mennä apuun. Italia yritti myös valloittaa Kreikan epäonnistuen siinä, että Saksa tuli jälleen apuun. Vuonna 1941 Saksa aloitti ihmiskunnan historian suurimman sotilasoperaation, operaatio Barbarossa, eli hyökkäyksen Neuvostoliittoon. Saksan mukana sotaan lähtivät hänen liittolaisensa, muun muassa Unkari ja Suomi, ja pian saksalaiset joukot olivat vallanneet Neuvostoliiton alusmaat ja uhkasivat itse Neuvostoliiton pääkaupunkia, Moskovaa, venäläisjoukkueen puhistuessa kaikilla rintamilla. Mutta pidemmälle he eivät päässeet, ja Neuvostoliiton johtajan Stalinin komennossa puna-armeija kärsittyään nöyryyttäviä tappioita meni mittaansa. Tyynellä valtamerellä Japani teki yllätysiskun Yhdysvaltain sotilastukikohtaan Pearl Harboriin, vetäen Amerikan jälleen maailmansotaan. Aluksi Japani laajensi suuresti imperiumiaan Aasiassa, mutta pian alkoi tilanne muuttua liittoutuneiden kiinalaisten taistelussa japanilaisia miehittäjiä vastaan. Amerikkalaisjoukot astuivat englantilaisjoukkojen rinnalle ja yhdessä he miehittivät Italian vuonna 1943 vapauttaen samalla Kreikan. Ja seuraavana vuonna 1944 Amerikan ja Englannin joukot nousivat maihin Normandiassa ja vapauttivat Ranskan. Neuvostoliitto ja Suomi tekivät pitkien taistelujen jälkeen erillisrauhan keskenään. Sosialististen neuvostotasavaltojen liitto voitti, mutta hyvänä kakkosena tuli maaliin pieni ja sisukas Suomi. Neuvostoliitto valtasi jälleen Baltian maat, Puolan, nyt myös Unkari, ja pian liittoutuneet piirittivät akselivallan. Itävalta vapautettiin Saksan otteesta, ja Saksa puhistettiin sekä jaettiin kahteen osaan. Ja pian Amerikka pisti Japanin iskemällä 2 atomipommia Hiroshimaan ja Nagasakiin. Sota oli loppunut. Toinen maailmansota, ihmiskunnan historian verisin konflikti, oli päättynyt ja voitokkaat liittoutuneet perustivat Yhdistyneet kansakunnat, YK:n, estääkseen samanlaista sotaa koskaan tapahtumasta. Hävinnyt Saksa jaettiin kahtia ja Berliini, valtakunnan pääkaupunki, miehitettiin. Pian sodan loputtua sodasta vahvimpina selvinneet valtiot, Yhdysvallat ja Neuvostoliitto, riitaantuivat keskenään. Yhdysvallat kannatti kapitalismia ja Neuvostoliitto kommunismia, ja nämä 2 ideologiaa ajautuivat kylmänä sotana tunnettuun poliittiseen jännitystilaan.
Neuvostoliiton miehittämästä Saksan osasta tuli kommunistinen Itä-Saksa, eli DDR, ja läntinen osa Saksasta muodosti uuden liittotasavallan. Näiden kahden valtion väliin rakennettiin Berliinin muuri, joka erotti veljen veljestä vuosikymmenien ajaksi. Myös Kiinasta tuli kommunistinen valtio Mao Zedongin kommunistijoukkojen voittaessa sisällissodan. 1950-luvulla Ranska, Saksa, Italia ja muutama pienempi valtio muodostivat Euroopan hiili- ja teräsyhteisön vapaan kaupan nimissä. Tästä saisi alkunsa lähes koko Euroopan kattava Euroopan unioni. Ranskalla oli ollut monia siirtomaita Kaukoidässä, muun muassa Vietnam. Ranskalaisjoukkojen vetäytyessä itsenäistyneestä Vietnamista kommunistinen pohjoinen ja kapitalistinen etelä aloittivat sisällissodan, johon osallistuivat pian myös Neuvostoliitto, tukien taustalla pohjoisen kommunisteja, ja Yhdysvallat taisteli kommunistista Viet Congin armeijaa vastaan. Vietnamin sodasta tuli pitkä, verinen ja julma konflikti, joka kesti useita vuosia. Ja samaan aikaan Ruotsissa ABBA ei pop. Usean vuoden sotimisen jälkeen Amerikka viimein kyllästyi Vietnamin konfliktiin, julkisen mielipiteen ollessa niin voimakkaasti sitä vastaan. Amerikkalaisjoukot poistuivat Vietnamista ja pian kommunistit ottivat maan komentoonsa. Vuonna 1989 saksalaiset olivat viimein kyllästyneet kansansa kahtiajakoon ja Berliinin muuri laukesi. Seuraavana ja Saksan kansa oli taas yhtenäinen. Saksojen yhdistyttyä Neuvostoliiton itäblokki vapautui yksi maa kerrallaan, jättäen taakseen Neuvostoliiton sortovallan ja kommunistisen menneisyytensä. Lopulta itse Neuvostoliitto lakkasi olemasta ja uusi Venäjän federaatio nousi sen tilalle. Vuosi 1995 oli erittäin tärkeä Suomelle. Sinä vuonna Suomi liittyi Euroopan unioniin ja sinä vuonna Suomi voitti läntisen naapurinsa Ruotsin jääkiekon MM-kisoissa. Kaikki tarinat päättyvät aikanaan, niin ystävät. Olemme käyneet läpi vuosisadan sodat ja rauhat, onnen ja surun. Mitä tulevaisuus tuo tullessaan, tietää yksin taivas. Ja kohti tulevaa astumme kaikki yhdessä, me kaikki kansat ja kansakunnat. Olkoon huominen parempi ja valoisampi meille kaikille.